tuolta pitäisi löytyä sellainen sauna, joka ei ole niin kuuma ja kuiva kuin tavallisesti. Todettiin, että saunahan on nyt yksi parhaimpia tämmöisiä hyvää oloa tuovia elementtejä. Ja sauna on sellainen, missä suomalainen ja myös ulkolainen asiakas tykkää. Suunniteltiin tänne semmoinen oikein saunapolku, eli meillä on useampia erilaisia saunoja täällä, muun muassa tämä aromisauna ja infrapunasauna. Saunat tänne kylpyläosastolle toimitti Helo, eli he on tämmöinen suomalainen toimija. He suunnitteli saunat ja sisusti, eli siellä on käytetty erinäköisiä puuelementtejä. Ja asiakas voi nyt sitten sieltä allasosastolta käsin käydä siellä saunassa, sitten tulla elämyssuihkuun ja taas vaihtaa toiseen saunaan rentoutumaan. Eli se on tosiaan tämmöinen saunapolku. Ole hyvä. Ennen kuin aloitetaan harjoitus, tehdään pieni alkurentoutuminen. Tämän alkurentoutumisen tarkoitus on olla siirtymä tulemaan harjoitukseen. Ja se tehdään sen takia, että sulla ehtii mieli mukaan tähän tilaan, tähän hetkeen. Ja sä tulet rentoutumaan tässä harjoituksessa todella paljon. Sopii mulle. Saunajakan teho palauttavana harjoituksena perustuu lämmön ja lempeiden yksinkertaisten liikkeiden yhteisvaikutukseen. Ja mikä tärkeintä, oma mieli on saanut hetken levon arjen pyörityksestä. Ja aloitetaan varsinainen harjoitus. Ensimmäinen liike avaa niska hartiaserun jäykkyyksiä. Oina kädet eteen. Ja tuo oma oikea käsi alle, ristiin. Nyt tuo rystyset reiden ulkosyrjälle. Ja liuut täältä alas niin, että kyynärpäät tulee iso risti. Koukista oikea käsi, nosta vartalo ja koukista myös vasen käsi. Katso, että peukalot on nyt kohti kasvoja. Peukalot kasvoja kohti, hyvä. Ota oikealla kädellä ranteesta, peukalosta tai tuo kämmenet yhteen. Jännitä vatsalihakset kevyesti, tuo leukarintaan, tuo kyynärpäät rintaan ja pyöristä yläselkä. Jatka tätä liikettä omaa tahtia. Tunne, miten niska, hartia, sielu, lihas, kireydet vähitellen hellittävät. Nosta oikea jalka, tuo pyyhe jalkapohjan alle. Ja nyt vedä polvi ensin lähemmäksi rintaa. Nyt ojenna jalka sen verran, kun menee luontevasti. Mihin kohtaan menee? Meneekö suoraksi? Ei mene lähellekään suoraksi. Tähän jää. Otetaan liike, eli hengitys sisään, vedä polve lähemmäksi. Ja ulos hengityksellä ojenna. Taas mihin menee luontevasti? Tämä venyttää kyllä ihan hyvin. Heidi pääsi helposti liikkeisiin mukaan ja liikkuvuus paranee vielä ajan kanssa vieläkin paremmaksi. Jätä kädet tuonne säären päälle. Mutta nyt jos sulla riittää liikkuvuus hyvin, niin voit tuoda jalkapohjan tuonne kyynärtaipeeseen. Ei riitä. Ei riitä liikkumassa. Jää siihen kohtaan, mikä tänään tuntuu hyvältä. Seuraavalla sisäänhengityksellä anna kantapään nousta lauteelta. Uloshengityksellä kanta laskeutuu. Seuraavaksi vapauta kädet kohti lauteita. Ja muista, kun jatkat tätä joka viikko, niin viikko viikon jälkeen sormet ylettyy aina vaan lähemmäs lauteita. Aika pitkään matka, täytyy sanoa, että on tässä niinku jonkin verran saa vielä venyä. Tämä on mun huonompi puoli. Näin. Teemu on sauna joukannut ainakin 5 vuotta. Tämä on mullakin varmaan huonompi puoli. Lempeän lämmön treenin jälkeen tarjoaa Helo. Eliksiir. Viritä itsesi oikealle kanavalle.